Miksi tuskaa täynnä on maa? Miksi monet kärsiä saa? Miksi on niin paljon mieltä masentavaa? Eikö kukaan vastata voi, mikä tuskan maailman toi? Paratiisin Jumala meille alussa loi. Sana Herran ilmoittaa sen, antaa selvän vastauksen. Syntin lankemus toi tuskan kärsimykseen. Paratiisi menetettiin, ihmiset pois karkoitettiin. Silloin alkoi vaellus pitkä tuskallinen. Moni kaipaa lohduttajaa, mutta turhaan odottaa saa. Ohi haavoitetun kaikki kulkevat vaan. Miksi kiire kaikilla on? Liekö sydän rakkaudeton? Oma parastansa niin monet katsovat vaan. Sana Herran ilmoittaa sen, antaa selvän vastauksen. Synti johtaa aina tielle kärsimysteen. Jokainen on poikennut pois. Kuka hyvä tehdä siis pois? Herran luona ihminen vain on onnellinen. Jeesus saapui kirkkaudestaan, tuli päälle syntisen maan. Rauhan viestin toi hän meille taivaalliseen. Kuolon laakson valon hän toi, koitti uuden huomenen koi. Paratiisin ovi on auki, tiedätkö sen? Jeesus antaa vastauksen, elon pulmiin selvityksen. Ja hän synnin orjan täysin pelastaa voi. Paratiisiin kerran hän vie, uskon kautta sinne käy tie. Suuri voiton sanoma synti sille nyt on.